No joo, Hurrikaani on nyt ottanut pienen etumatkan tuossa hyökkäyksessä nimenomaan, että siellä on kotijoukkueen prosentti 6-1 ja vastustajan 4-1, että se ero on kasvanut siitä, mitä se alkuun näytti tasaiselta. Hei, ja sitten vaihtopenkiltä toinen laadukas kosketus. Kalle Nohteri ihan yli kentän sinne Ropposelle. Siinä on moni liikapassari ihmeissä ja sormilyönninkin kanssa, kun Nohteri laittaa sen hihalla. Aivan postilaatikkoon. Oli hieno passi ja taas yksi libero kasvo 10 senttiä. Joo,